Sä et kehity, koska sä treenaat failurea. Tai sitten sä oot vaan kattonut liikaa TikTokia. Se on toki mahdollista, että sä treenaat liian kovaa, jolloin sun palautumiskapasiteetti ei riitä palautumaan kaikista niistä treeneistä. Mutta tää on kuitenkin hyvin epätodennäköistä. Mun kokemuksen mukaan suurin osa ihmisistä treenaa liikaa, mutta ei tarpeeksi kovaa. Ja myöskin jos sä oot treenannut puoli vuotta tai vuoden tai 2 tai 3 vuotta salilla, voi olla, että se sun ymmärrys failuresta ei oikeesti ole lähelläkään oikeata failurea. Eikä siinä ole mitään väärää. Se ei tarkoita, että sä oot huono treenaaja, jos sä et oo koskaan vaan päässyt sinne oikeeseen failureen. Se vaan tarkoittaa sitä, että sä tarvitset sitä kokemusta, jotta sä ymmärrät, missä oikeesti sun kehon ja niiden lihasten rajat menee. Mutta asia, mitä mä en lähtisi tekemään, varsinkaan treeniuran alkupuolella, on jättää tarkoituksella toistoja tankkiin, kun voi olla, että se sun failure on hyvin kaukana oikeasta failuresta. Ja sellaiset ihmiset, jotka oikeesti treenaa liian kovaa, no sanotaan, että niillä on ehkä jotain vähän päässä vialla. Ja ne tuskin miettii, että mä treenaan liian kovaa ja mun pitäisi jättää toistoja tankkiin. Eli jos sä pelkää treenaavas liian kovaa, mä voin melkein luvata, että sä et treenaa liian kovaa.